Hei kaikki! Tervetuloa tälle kanavalle. Haluan kutsua sinut tilaamaan kanavan nyt, jotta et missaisi yhtään uutta videota, jotka tuon tänne joka päivä. Tänään esittelemme Kongon sota, hiljaisuuteen vajonneen tuhon episodin. Kongon sota, usein kutsuttu myös Afrikan suureksi sodaksi, pysyy synkkänä ja usein unohdettuna luvun ihmiskunnan historiassa. Tämä konflikti, joka pääasiassa kesti vuosina 1996–2003, oli mittasuhteeltaan ja kärsimykseltään verrattavissa pahimpiin maailmansotiin asti. Silti tragedia, joka levisi Kongon laajoille alueille, pysyy suurelta osin maailmanlaajuisten kertomusten ulkopuolella. Tämä artikkeli pyrkii tuomaan esiin keskeiset tapahtumat, juurisyyt ja tämän sodan pitkäaikaisen vaikutuksen, joka jätti pysyvän arven Kongon demokraattisen tasavallan historiaan ja maailmanlaajuiseen tietoisuuteen. Kongon sota, hiljennetty konflikti. Kongon sota, jota kutsutaan myös Afrikan suureksi sodaksi, pysyy yhtenä pahimmista sodista lähimenneisyydessä, vaikka monet sen ulkopuolella tietävät siitä vain vähän. Tämä tuhoisa konflikti, joka tapahtui pääasiassa vuosina 1996–2003, oli toiseksi tuhoisin toisen maailmansodan jälkeen, johtaen miljooniin uhreihin ja jättäen jälkeensä kärsimystä ja epävakautta. Konfliktin juuret juontavat alkunsa territoriaalisiin, poliittisiin ja etnisiin kiistoihin Kongon demokraattisen tasavallan itäosissa, jossa oli mukana useita kapinallismilisejä, aseellisia ryhmiä ja naapurimaiden tukemia toimijoita. Lisäksi luonnonvarojen, kuten kulta, timantit ja koltanin, hyväksikäyttö oli merkittävä tekijä väkivallan jatkumisessa, ruokkien ahneutta ja himoa. Valtion hajoaminen Kongossa Mobutu Sese Sekon hallinnon kaatumisen jälkeen vuonna 1997 pahensi tilannetta. Hallituksen yhtenäisen rakenteen puuttuessa lavalle astui useita toimijoita, mukaan lukien kapinallisryhmiä ja naapurimaiden tukemia aseellisia ryhmiä, kuten Ruanda ja Uganda. Ihmisvaikutus oli katastrofaalinen. Miljoonat ihmiset joutuivat väkivallan vuoksi siirtymään, ja ruoan ja peruspalveluiden saatavuuden puute johti hälyttävän suureen humanitaariseen kriisiin. Joukkoraiskaukset, lasten sotilaiden rekrytointi ja laajamittaiset hirmuteot leimasivat konfliktia, jättäen syvät haavat Kongon yhteiskuntaan. Vaikka tragedian mittasuhteet olivat valtavat, Kongon sotaa käsiteltiin vain vähän kansainvälisessä mediassa. Konflikti jäi usein muiden maailmanlaajuisten kriisien varjoon, ja osapuolten monimutkaisuus teki sen yleisölle vaikeaksi ymmärtää tilannetta. Useita yrityksiä ratkaisun löytämiseksi tehtiin, mukaan lukien YK:n ja alueellisten järjestöjen välittämät rauhansopimukset. Kuitenkin näiden sopimusten täytäntöönpano oli usein vaikeaa poliittisen tahdon, osapuolten luottamuksen puutteen ja taloudellisten etujen jatkuvuuden vuoksi. Vaikka sota päättyi virallisesti vuonna 2003, Kongon sodan perintö jatkuu. Alue kohtaa edelleen merkittäviä haasteita turvallisuuden, hallinnon ja kehityksen suhteen. Luonnonvarojen rajaton hyödyntäminen jatkuu, ja monet aseelliset ryhmät toimivat edelleen alueella aiheuttaen epävakautta. Kongon sota toimii tusinakallisena muistutuksena tarpeesta kiinnittää huomiota vähemmän näkyviin konflikteihin ja korostaa syvien konfliktien, kuten luonnonvarojen hyödyntämisen ja etnisten jännitteiden, juurisyitä. Kongon sota on synkkä luku ihmiskunnan historiassa, konflikti, joka on merkitty käsittämättömällä kärsimyksellä ja riittämättömällä kansainvälisellä vastauksella. On elintärkeää muistaa ja oppia tästä tragediasta välttääksemme vastaavia tilanteita tulevaisuudessa ja edistääksemme rauhaa ja vakautta alueella. Toivottavasti tämä video vastasi odotuksiasi.
Palaan pian uudella videolla sinulle. Seuraavaan kertaan.